Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Finnish ebook before it's gone. Listen to the dialogue with the text on the screen. Halo. Heikki. Moi Heikki. Linnea täällä. Linnea? Mikä yllätys. Soitatko Amerikasta? Soitanpa hyvinkin. Mitä sulle ja teille kaikille kuuluu? Meille kaikille kuuluu ihan hyvää. Oltiin juuri Ainon kanssa lomalla Helsingissä. Mutta miten sinä voit? Ja Steven? Ihan hyvin. Joskin Steven on aika väsynyt, koska hänellä on ollut niin paljon töitä. Mutta pian meilläkin alkaa loma. Ajattelimme tulla käymään Suomessa. No se on mahtavaa. Mennään sitten mökille yhdessä. Ehdottomasti. Now you'll hear the key vocabulary, followed by the English translation. Hello. Hello. Moi. Hi. Yllätys. Surprise. Soittaa. To call. Hyvää. Good. Voida. To be able to. Hyvin. Well. Väsynyt. Tired. Yhdessä. Together. Finally, let's review the dialogue again. See if you can understand more this time. Halo. Heikki. Moi Heikki. Linnea täällä. Linnea? Mikä yllätys. Soitatko Amerikasta? Soitanpa hyvinkin. Mitä sulle ja teille kaikille kuuluu? Meille kaikille kuuluu ihan hyvää. Oltiin juuri Ainon kanssa lomalla Helsingissä. Mutta miten sinä voit? Ja Steven? Ihan hyvin. Joskin Steven on aika väsynyt, koska hänellä on ollut niin paljon töitä. Mutta pian meilläkin alkaa loma. Ajattelimme tulla käymään Suomessa. No se on mahtavaa. Mennään sitten mökille yhdessä. Ehdottomasti. This is the end of the lesson. In this lesson, you improved your listening and mastered key vocabulary for everyday life conversation. Keep practicing and move on to the next lesson.